on harmillista välillä, että nyt minä sanon mediasta, että joskus tehdään tästä turhan kevyttä. Sen verran vielä parlamentarismista, kun tässä tuli. Kun nykyinen eduskuntatalo rakennettiin, joka on melkoinen limpa. Ajatelkaa, se on 28 aloitettu sen rakentaminen. Silloin oli suuri lama-aika. Alkanut Amerikasta se pörssiromahdus ja mitä kaikkea. Suomessa tehtiin tuommoinen talo, jossa nyt vasta, se valmistui 31, eli 80 vuotta sitten. Maaliskuussa otettiin käyttöön. Nyt vasta on ensimmäinen suuri remontti, vaan siihen tehty vähän lisärakennusta, mutta remontti. Se on hyvin tehty, hyvistä aineista ja laadukkaista. Miksi se tehtiin silloin? Miksi siihen pantiin niin paljon rahaa? Suomi oli ollut itsenäinen 10 vuotta. Ja pidettiin ykkösasiana, että me saamme itse päättää omat asiat. Ja se oli korkeimman vallan haltija, korkein päätöksentekoelin, siitä tuli kansanvallan symboli. Eikä hieno paikka kansanedustajia varten, vaan kansanvallan symboli.